Tämä nyt ei sitten kuitenkaan alkuvaiheessa saatu riittävää määrää, sen takia myöskin Maahanmuuttovirasto päätyi siihen ratkaisuun, että aiemmin... Eikö täällä on avustus käynnissä? Tuo ei kerro mitään uutta tietoa. No se on sun mielipiteesi, mutta täällä on nyt... Jokainen tietää täällä salissa, miksi tänne on tultu. Joka tapauksessa täällä on nyt asiantuntijan puheenvuoro kesken. Se ei ole mikään asiantuntija. Se on sinun mielipiteesi, meidän muiden mielipide on toinen. Mutta nyt tämä asiantuntija jatkaa puheenvuoronsa loppuun ja sen jälkeen on teidän vuoro. Ole hyvä. Joo, kiitos. Ja minusta on hirveän tärkeää, että tiedetään, miten ne asiat käytännössä hoidetaan. Ja sen takia on syytä pikkusen valottaa sitä, että miten tämä asia käytännössä meillä tässä yhteiskunnassa pelaa. Joo, eli se on minusta oleellista. No, tähän paljon liittyy tämä turvallisuuskysymys. Otetaan se vielä kerran esille. Eli se on asia, johon pitää panostaa riittävästi. Meillä keskuksissa kiinnitetään siihen erityisen voimakkaasti huomiota. Ja myöskin keskustelun ulkopuolella kiinnitetään tähän turvallisuuskysymykseen erityistä huomiota. Tämä asia tulee usein esille. Pääsääntöisesti näissäkin tilanteissa tulee esille nämä turvallisuuskysymykset ja ajattelen, että avaan sitä puheenvuoroa myöskin tässä yhteydessä ja tässä tilanteessa. Ja sitten tulee tämä taloudellinen puoli myöskin esille usein. Kuka tämän maksaa? Maahanmuuttovirasto maksaa, eli veronmaksajat. Eli pohjalainen yrittäjä. No niin. Täsmälleen näin. Kaikki veronmaksajat osallistuneen talkoisiin ovat myöskin mukana näissä talkoissa ja se on se toimintamalli. Ne kunnat, kaupungit, jotka perustaa keskuksia, tulevat myöskin taloudellisesti hyötymään tästä toiminnasta. Se elävöittää tavattoman paljon sitä elinkeinoelämää. Nyt pitää kysyä, että millä tavalla ja mitä positiivista asiasta on. Nyt täällä on asiantuntijalla puheenvuoro ja yleisöllä on sen jälkeen. Ole hyvä, sitten te voitte poistua täältä. Sitten te voitte poistua täällä, jos te ette pysty kunnioittamaan tämän tilaisuuden pelisääntöjä. Tämä on kaupungin kirjastossa ollut koska tässä tilaisuudessa on sovittu, että ensiksi puhuu alustaja ja sen jälkeen on yleisöpuheenvuoro. Jos ei sitä pysty kunnioittamaan, sitten poistuu täältä tilaisuudesta paikalla. Eli pystytäänkö kunnioittamaan yhteisiä pelisääntöjä? No niin. Puolin ja toisin. Kyllä. Ja silloin mä ajan puheenvuorot sen jälkeen, kun hän on lopettanut. Mutta hän ei ole vielä lopettanut. Sen takia hän jatkaa. Hyvä, kiitos. Siinä on meininkiä. Joo, niin kuin sanottu, niin elinkeinoelämä virkistyy huomattavasti paikkakunnalla. Työllisyys paranee. Eli työpaikkoja myöskin tarjoaa vastaanottokeskukset. Tässä meidän piirin alueella meillä on nyt tällä hetkellä palkattu toimihenkilöitä, työntekijöitä noin 140 näihin meidän keskuksiin. Eli tässä tilanteessa, tässä yhteiskunnassa, minusta on hirveän tärkeää, että myös tämä asia voidaan nostaa esiin. Ja niin kuin sanottu, näille ihmisille maksetaan myöskin vastaanottorahaa. Ja nämä ihmiset käyttää rahan paikallisiin yrityksiin. Ihminen saa vastaanottorahaa riippuen vähän siitä, että tarjotaanko ruokaa vai ei. Yksikkö, missä tarjotaan ruokaa, se on 92 € per henkilö per kuukausi. Missä ei tarjota, niin se on 316 € per henkilö per kuukausi. Tällä rahalla nämä ihmiset ostaa elämiseen tarvittavat tarveaineet, hygieniatuotteet ja mitä nyt yleensä tarvitaan elämiseen. Ja tämä on se raha, joka vyöryy näihin yrityksiin paikkakunnalla. Mä olin juuri veronmaksajien rahaa. No niin. Kyllä. Eli tulo takaisin se veronmaksajan raha tähän. Vastaanottorahassa on myös täydentävä osa. No niin. Voitko siitä kertoa? Ei mennä nyt yksityiskohtiin, niin päästään siihen keskusteluun mahdollisimman pikaisesti. Omaa puheenvuorossa. Eli otetaan useampia kysymyksiä peräkkäin, niin mahdollisimman moni pääsee käyttämään omaa puheenvuoroa. Sieltä takarivista, ole hyvä. Eli kun tänä vuonna on tullut 30 000 ja edellisvuosina 3600 suunnilleen, niin niitä edellisiä käy saatu työllistettyä. Niin miksi me puhutaan tästä 3 kuukauden odotusajasta, ikään kuin se on oikeasti ongelma, kun nämä
jotka on notkunut 25 vuotta, niin nekään ei ole työllistynyt. 9-14% on töissä. Tuosta vastaanottorahasta aina väitetään, että se on 92 tai 316 euroa, mutta siihen on myös täydentävä osuus. Näitä tyyppejä on tullut keskiviikkona se 30 000 raja meni rikki. Ja mitä se oikeasti hyödyttää, kun niitä tyyppejä asuu siellä miljoonia ja vuosittain syntyy kymmeniä miljoonia uusia hakijoita lähtömaissa, niin eikö se ole niin, että tämä on pelkästään rahastusta? Että tehän tienaatte tällä älyttömiä summia. Jos kunta ei hyväksy teidän suunnitelmia, niin sitten te kierrätte tätä tai niin sanottua demokratiaa sillä, että te otatte yhteyttä johonkin yksityiseen henkilöön, joka perustaa yleensä, esimerkiksi Luona Oy:ssä on näitä poliitikkoja siinä yrityksessä, ja tämä on pelkästään veronmaksajien huijaamista. Ja Nasima Razmyar, niin hänkin on nyt Viittakivi Oy:ssä hallituksessa, niin hän vaan tuli vaan itselleen tämmöisen bisneksen. Ja tässä ei ole mistään auttamisesta kysymys, koska nämä 30-vuotiaat, jotka tulee tänne, niin ei niillä oikeasti mitään hätää ole. Joka ikinen kerta, kun katsotaan niitä Facebook-sivuja, niin niillä on ihan turvalliset olot siellä. Ne on niiden maiden hyväosaisia, jotka tulee tänne. Niin miksi tässä näytellään, että me mukaan autetaan? Te pidätte ihmisiä tyhminä, ja se on erittäin raivostuttavaa. No niin. Ja te järjestätte näitä tilaisuuksia, joissa ei anneta ihmisten puhua. Te puhutte aina sen yli 50% ajasta, ja sitten te pääsette vaan näitä ihmisiä, jotka ei ottanut selvää asioista. Ja leikitään, että tässä on joku, että tässä autetaan ihmisiä, vaikka ei kyse ole tästä. Ja sun mielestä on hyvä, että me osallistutaan johonkin yhteiseen projektiin. Suomen kansasta yli 88% vastustaa tätä, haluaa rajat kiinnitetään rajavalvontaa. Tornioon tulee joka päivä, tälläkin hetkellä eilen tuli 155 näitä ihmisiä, niin 155 päivässä, niin joka toinen päivä pitää uusi vastaanottokeskus perustaa. Eli joka ikinen Suomen kaupunki täyttyy näillä erittäin lyhyessä ajassa. Ja me tiedetään muista EU-maista, mihin tämä on johtanut. Tästä ei tule mitään muuta kuin ongelmia, koska nyt on nämä 30-vuotiaat, joille mukaan yritetään opettaa suomeen, ne ei opi sitä. Ja sitten ensi vuonna niillä on kaikilla lapset, niin niitä ei kotouteta. Ne perustaa nämä rinnakkaisyhteiskunnat ja me tiedetään tämä siitä, että kun meillä oli edellisinä vuosina oli paljon pienemmät määrät ja niitäkään ei ole onnistuttu kotouttamaan. Ja sitten vaikka ne ei saisi myönteistä päätöstä oleskelulupa-asiassa, niin niitä ei poisteta tästä maasta. Niitä ei poisteta tästä maasta. Tämä on fakta. Mä oon kysynyt poliisilta, niitä ei poisteta. No niin, siinä oli nyt aika paljon asiaa ja otetaan seuraavaksi Irma puheenvuoro. Minä olen Irma Kemppainen, olen Kokkolan perussuomalaisten puheenjohtaja ja olen Kokkolan perussuomalaisten valtuustoryhmän puheenjohtaja. Ja minä haluan kysyä SPR:ltä, että silloin kun tehtiin tämä leikkaus näistä kehitysavuista, eli perussuomalaiset halusivat leikata kehitysapua, niin silloin SPR oli ensimmäisenä huutamassa, että nyt lapset ulkomailla niin kuolee nälkään ja nyt ei pystytä tekemään yhtään mitään avustustöitä ja se oli aivan täysi katastrofi. Nyt teillä on kuitenkin niin aivan hirveästi rahaa valjastaa tähän maahanmuuttobisnekseen. Eli mistä, mutta tietysti se, että nyt kuulimme, että sehän on veronmaksajien rahaa, niin sehän on helppo sitten niin sillä edellä. Ja myöskin tähän SPR:n henkilön puheenvuoroon sanoit, että EU on yhtenäinen ja kaikkien täytyy näitä sopimuksia noudattaa. Niin se on ihan hölynpölyä. Schengen-sopimus se vuotaa joka paikasta. On aivan niin kuin käsittämätöntä, että väitätte, että täällä pidetään niin kuin sopimuksia. Ainut järkevä asia olisi ollut se, että Suomi olisi pistänyt rajansa silloin kiinni, kun nähtiin, että Schengen-maat siellä ei pysty tekemään yhtään mitään. Ja sitten tietysti sitten myöskin Jutalle se, että tästä ollaan keskusteltu tästä, että Kokkolan talous on niin kuralla, tänne ei voida mitään näitä turvapaikkakeskuksia laittaa. Ainut mistä on yhteneväinen valtuuston kanta silloin kun keskusteltiin, niin oli se, että tänne voidaan ottaa
näitä kiintiöpakolaisia, jotka tulee YK-statuksella, ne tulevat myöskin sitten sieltä pakolaisleireiltä. Me emme halua tällaista mitään tämmöistä maahanmuuttobisnestä täällä ruveta pyörittämään, eikä meillä ole varaa siihen. Me ollaan kohta valtion herrat tulee meidän taloutta tänne hoitamaan. Eli myöskin se, että syyllistetään keskipohjalaisia ihmisiä siitä, että kun täällä ei ole yhtään tällaista rahasampoa, niin se, että me ei haluta. Täällä on yrittäjiä, jotka tosiaankin haluavat sen, että tänne ei laiteta näitä, koska nämä kustannukset jää tänne. Täällä on sellaisia esimerkkejä, että kun 3 vuotta on ollut joku turvapaikan tai tämmöinen kiintiöpakolainenkin, niin 3 vuoden jälkeenkään se ei vielä osaa suomea. Ei tämä kaupunki ole hoitanut näiden pienien määrienkään kotouttamista. Sitten ne menevät suomalaisen seurakunnan hoteisiin ja sitten seurakunta joutuu niille sitä suomen kieltä opettamaan. Eli se, että me ei tänne Keski-Pohjanmaalle ihan oikeasti haluta näitä tämmöisiä rahasampoja, koska se, että miksi niitä tänne vetää, kun niitä ei saa kuitenkaan poiskaan. No niin, nyt sitten, täällä on paljon pyydettyjä puheenvuoroja. Vieressä oli seuraava ja sen jälkeen oli täältä. Ja sitten mä oon huomioinut kyllä kaikki pyynnöt, mutta ole hyvä. Tässä mulla on vaan 2 kysymystä. Viittikö nostaa seisomaan niin kaikki pieni nämä? Kiitoksia. Me lähdemme kuitenkin pois. Ei, tässä on lapsi. Pietasaarihan on kunta, jossa on ollut vuosikymmeniä. Yli 20 vuotta. Yli 20 vuotta. Ja sitten kyllä se näkyy. Niin kotouttamisen onnistumisessa kuin kaikessa katuelämässä ja kaikessa. Mutta meillä on kuitenkin se prosentti on korkeampi kuin missään. Mutta se mikä minulla on kysymys on se, että kun te vetoatte siihen Syyrian sotaan tässä nyt, niin mainoksissa kuin kaikissa keräyksissäkin, ja kuitenkin, ja niistä perheistä, jotka tarvitsevat, mutta kuitenkin Syyriasta on tullut vain 559 kappaletta lokakuun loppuun mennessä, kun Irakista on tullut lähes 17 500 ja Somaliasta lähes 2000. Ja suurin osa näistä tulijoista on 75-80% miehiä. No rintamakarkkuja. Eli kuinka te perustelette tämän niin sanotun minun mielestäni mielipidemuokkauskampanjan? Ja sitten toinen kysymys on se, että todistettavasti myös SPR:n organisoimassa avustuskeräyskampanjassa on vaatteita ynnä muuta tavaraa toimitettu kaatopaikalle ja loskiin, joko teidän tai turvapaikanhakijoiden itsensä toimittamana. Miten te selitätte tätä? Niille, jotka on ollut mukana tässä keräystoiminnassa ja niille, jotka on lahjoittaneet. Kiitos. Sitten oli täältä seuraava puheenvuoro. Voisiko näihin vastatakin vielä tämä? Joo, mutta te halusitte nyt ensiksi käyttää niitä puheenvuoroja, niin mä annan nyt teille niitä puheenvuoroja. Ja sen jälkeen sitten vastataan. Tämä oli selkeä kysymys. Kyllä. Sitten tulee vastausten aika, mutta nyt on yleisövuoroja. Ole hyvä. Joo. No mä olen Anneli Meriläinen. Mä olen kirjailija, vapaa-ajattelija, en kuulu mihinkään puolueeseen, enkä mihinkään. Evankelis-luterilainen olen, mutta en muuten. Ja mä pyytäisin huomauttaa sen, että Suomen ikäjakautuma on aivan vääristynyt. Meitä, jotka ollaan suurta ikäluokkaa, meitä on valtavasti. Ja se menee näin. Tämähän on muslimeja. No niin, annetaan yksi kerran. Anteeksi, olette Helsingistä kotoisin. Tämä on pohjalaisten tilaisuus. Mä asun vuodesta 69. Täällä puhutaan yksi kerrallaan ja nyt se puheenvuoro on hänellä. Myös ulkomaalaiset vanhenee, joten he eivät ole ratkaisut. Joo, mutta me tarvitaan nuoria. Mä puhun nyt. Tutkimusten mukaan... Anteeksi, nyt sä puhut sitten, kun minä olen puhunut. Kyllä, mutta... Hei, kunnioitetaan yhteisiä pelisääntöjä. Täytyyhän täällä olla puheenvuoro-oikeus jokaisella. Ja yksinkertaisesti asia on niin, että Suomi vanhenee, koko Eurooppa vanhenee, me tarvitaan nuoria ihmisiä. Mutta totta kai kaikki huijarit saa lähteä pois. Mutta ne ihmiset, jotka on esimerkiksi perheelliset ja on nuoria miehiä, jotka on aivan kunnollisia, jotka haluaa opiskella täällä, luoda uutta elämää. Siis me kerta kaikkiaan tarvitaan. Toinen on se, että meidän geeniperimä on sellainen, että täällä puhutaan yksi kerrallaan. Ja tämä koskee... Ei ole olemassa rotuja, itse puhutte näistä. No niin, nyt me tehdään sillä lailla. Nyt me valitettavasti joudutaan keskeyttämään tämä tilaisuus, koska täällä ei osata toimia pelisääntöjen mukaisesti. Eli että yksi ihminen puhuu kerrallaan. Joten voisitteko valitettavasti sieltä takarivista poistua tästä tilaisuudesta? Mä haluaisin näin nuorille miehille sanoa eri asian.
60-luvulla Suomesta lähti valtavasti nuoria ihmisiä elintasopakolaiseksi Ruotsiin. Ja siellä siellä tuli erittäin paljon epäsosiaalista väkeä. Ja en finne igen oli pitkään Ruotsissa tämmöinen suomalaisten mainen meni. Esittäkää kysymyksiä heille päin. Nyt tämä tilaisuus keskeytyy ja pyydän takarivistä pitkätukkaista miestä, näitä partaisia herrasmiehiä tästä ja poistumaan tästä. Ei häntä sinua. Ole hyvä. Kysymys kuuluu, Jutta Urpilainen, teille. Tämä on sosiaalidemokraattien tilaisuus. Mikä on teidän puoluekytköksenne? Sosiaalidemokraatit tietenkin. Ja Jutta Urpilainen on poistunut. Olette Jyrki Kataisen kanssa sopineet, että 1,8 miljoonaa pakolaista otetaan Suomeen. 1,8. Te olette vasemmistolainen joka tapauksessa. Elä sulje mun konetta! Sulla ei mitään oikeutta koskea mun tavaroita. Te ette voi estää tätä. Olkaa hyvä, poistukaa. Elä sulje. Sulla ei ole oikeutta Ei, sulla ei ole. Soita poliisi, sulla ei ole oikeutta vetää. Sulla ei ole oikeutta. Aina muualla tässä. Joo, mutta no mitä sitten? Sulla ei ole mitään oikeutta koskea muuhun. Älä... Tähän maahan saa kävellä laittomasti ilman papereita kuka tahansa tyyppi, mutta Suomessa ei saa olla kirjoittaa. Eri mieltä. Niin. Se on vapaan demokratian oikeuden ja eri mieltä ei saa olla. Joo, mutta maahan saa kävellä kuka tahansa, vaikka olisi ISIS-terroristi. Merkillistä. Sinulle ei kerro yhtään mitään. Kyllä. Sinulle ei kerro yhtään mitään. Ei mitään tarvetta. Kirjaston vahtimestari ja meillä on järjestyksen valvojat on Niin, että on voimassa oleva järjestys. Kyllä on. Kyllä on tässä. No millä perusteella mut poistetaan? Joka puolettaa vaan teidän poliisinkin puolesta. Meillä on ISIS-terroristeja tänne maahan ja raiskataan jatkuvasti. Viikoittain raiskataan nuoria tyttöjä ja se huolettaa mua aivan suunnattomasti. Mulla on omia tyttöjä ja ensinnäkin ajattelin, että minä olen huolissani myös teidän puolestanne. Ja tänne halutaan lisää. 1,8 miljoonaa maahanmuuttajaa on Suomen tavoite. No mitään järkeä enää. Keskustelutilaisuudet. Mä oon käynyt todella